Yes! Yes, mä sain olla eka Disliged Nexuksen videossa. Je- nice. Mikä video on? Joku TPH, mut en mäs kattonu. Mä vaan Disliged sinne niin mäs pysty. Ihan normaali. Kuvihan on normaali kenttä, että on tästä kohdalla paremmin. Nyt kaikki on yhden video. Mä en ole sitä nähnyt sitä. Mä en ole katsoa siellä loppuun. No mä oon, mä olin esimerkiksi katsoa se kokonaan tämän videon. Mikä toi Fluke oli? Mikä toi Fluke oli? Se vedit Valorin. Joo. Hei verrakkaan, älä lopeta rekordi. Mulla on yksi juttu teidän katsot. Ton videon katsoneen. Subscribe to KunKu.